sekin. Ei se varmasti aina ole niin helppoa. No ei. Mistä nyt kenkä puristaa? Minä en tiedä miten kertoa. No mutta yritä. Minä juuri saanut puhelimen soittaa. Ehkä on parempi, että sanot. Minun puhelimeni soi juuri. Minun puhelimeni soi juuri. Saksassa minun veli ajoi auton kanssa. Autolla. Hän ajoi autolla. Ja minun vanhemmat ajoivat autolla myös. He olivat autossa myös. Minun vanhemmat olivat autossa myös. Minun koko perhe olivat autossa. Tosi väliä. Se on. Mutta se on oli, koska perhe on yksikön ensimmäinen persoona. Minun koko perhe oli autossa. Ja meidän koira oli autolla myös. Ei, se on. Koira oli autossa. Anteeksi, saatan ehkä hämmentää sinua vähän. Kun sanot ajaa, se on autolla. Ja kun sanot olla, se on autossa. Minun koko perhe ja koira oli autossa. Olivat, mutta tosi hyvä. Ja minä pidän koiran paljon. Suomen kielessä pitää olla rektioverbi, joka vaatii elatiivia. Sinä pidät koirastasi tosi paljon. Jos rakastaisit koiraasi, se olisi partitiivin kanssa. Minä pidän koirasta ja minä rakastan perheä. Tosi hyvä, Leena. Mutta perhesana partitiivi on perhettä, koska se loppusointi on e. Ja sitten minun veli teki haaveri. Joo, mä ymmärrän mitä sä yrität sanoa. Ja sä voit sanoa sen niin. Mutta se olisi idioottimaisesti väärin. Haaveri tapahtuu laivalla. Kun onnettomuus tapahtuu autolla, se on kolari. Minun veli teki kolari. Ehkä paremmin, että sanot, minun velini ajoi kolarin. Minun velini ajoi kolarin. Ja minun koko perhe kuolivat. Kuoli yksikön ensimmäinen persona. Minun koko perhe kuoli. Ja koira kuoli myös. No sitten on parempi, että sanot, koko perheeni ja koira kuolivat. Minun koko perhe ja koira kuolivat. Minun koko perhe ja koira kuolivat. Voi Leena, älä anna periksi. Sä puhut tosi hyvää suomea. Kiitos. Minun pitää nyt mennä. Toivottavasti näemme huomenna oppitunnilla.